niin, all right. Meikä istuu nyt Kanadassa. Torontossa. Tällaisella saarella, mikä on tässä ihan ton kaupungin ytimen edustalla. Toronto Island. Ensifiilikset niinku Torontosta älyttömän siistit ja noin niin, mut mulla on täällä oikeestaan ihan omaa aikaa suurimmaksi osaksi. Että täytyy varmaan Hockey Hall of Fameen mennä ja jotain muita tommosia paikkoja käydä kattoon tässä. Että. Joo, niin. Mutta palataan tohon frisbeegolfiin. Eka reenipäivä alkaa olla nyt siinä vaiheessa, että ei jaksa enää heittää hyviä heittoja. Ja ekat fiilikset radasta on sellaiset, että toivottavasti kaikki muut ei osaa rolleria heittää, koska silloin tulee pataan aika pahasti. Eli tää on tasasta, kaikki väylät, tää on ihan täysin tasainen rata. Ei nolla korkeuseroa millään väylällä, tosin no, en oo puolia väylistä pelannut, mutta ihmettelisin, jos täällä olisi yhtäkkiä jotain korkeuseroa. Eli tää on tämmönen saarenpläntti, joka on tosi tasainen. No ei siinä mitään. Kyllä mä itekin ehkä rollerin tai pari muutamalla väylällä, jossa nyt ei ole niinku mahdollista mokata pahasti sillä, niin taida heittää. Mut sitten tarvii tasaisesti forea ja rystyä molempia, että ihan hyvä, että se fore toimii. Rystyssä edelleen jotain ihan ihmeisiä, varmaan liittyy ajatukseen jotenkin, kun tuntuu, että lähtee niinku välillä matalaa, välillä korkeata ja ei koskaan ollut sopivaa. No asfalttitiit on tietysti vähän erikoiset, niihinkin ottaa aikansa tottua, että ne on aika tahmeet jopa tällaisella kuivalla kelillä ja en tiedä sitten yhtään millaisia ne on sateella. Mutta niin kuin sanoin, niin monipuolinen ratahan tää on, että vaikka tasasta on, niin täällä on niin paljon näitä pusikoita ja puita sitten, että täällä on kyllä pakko pysyä väylällä koko ajan tai muuten tulee iso lukua, koska noista puskista sitten yleensä, jos joutuu pahaan puskaan, niin ei ole kyllä mahkua muuta kuin pelata ulos väylälle, jos sitäkään. Joo. Keskiviikko. 3 päivää aikaa reenata, että kyllä mä nyt yritän täällä ainakin reenata tarpeeksi, että ei jäi siitä kiinni ja samalla vähän katsoa, mikä tuossa rystyssä oikein nyt mättää. Harmittaa, kun se on yleensä itsellä niin hyvä, mutta nyt se on luoda. Kulkee. Mutta katsotaan. No niin, siitä lähtee sitten. Toronton kisan 3. kierros saatiin purkkiin siinä puolikaverin kädi suostui kuvaamaan tuttuun tyyliin ja kakkosväylältä lähdettiin kakkospoolista. Tommonen satasen mittainen varmaa Antsa väylä. Lähin FD:llä heittää siinä ja pikkusen kippas liikaa siinä jäi tuohon puoliväliin väylää puuhun ja Firellä sitten foree sieltä tonne korin lähelle ja se meni ihan hyvin kyllä lähelle, mutta kierroksen eka putti on vähän tämmönen nolo. Toisaalta ei se nyt ihan niin vasemmalle osunut kuin miltä se tuossa näytti, että joskus olisi voinut jäädäkin, mutta saipa pokipaineet pois alta ja seuraavalla välillä päätin sitten, että laittaa PD:llä semmonen näyttävä heitto tuosta portista sisään. Tää oli jo sitten yli 100 metriä tää väylä. Pilliä pistettiin sinne ja perille meni ja nyt sitten ei enää hihat tutisen vaan putti siihen pönttöön ja birdillä päästiin nollaan toi ensimmäisen väylän poki. Mulla oli hyvä fiilis koko kisan, alkoi niinku rystykin löytyä. Ja tossa sen korotettuun koriin heitetään tota nelosväylää ja siinä pikkusen mentiin vasemmalle, olisiko pikkusen sitten puska pelastanut. Just kun sanoin, että rysty toimii, niin tossa tuli sitten vähän huonompi heitto, mutta eipä siinä sisällä oltiin ja paari tosta pelattiin sitten pois ja sitten korotettu kori, niin en lähtenyt tosta edes yrittää sen kummemmin vaan.
vaan vaikka siltä näyttikin vähän, niin en kyllä yrittänyt vaan ihan siitä. Puskasta vaan lähelle koria ja paari pois. Sitten vaikka olin sanonut tässä kisan aikana, että tällä radalla ei voi kyllä auttia heittää, vaikka siellä muutamia tämmöisiä kävelyteitä oli, niin kappas vaan. Fire lähti vähän turhan suoraan ja autin puolelle sitten mentiin. Puolikaverit sanoi muistaakseni tossa, että kyllä sä nyt niin hyvä puttaa, että sä laitat sieltä sisään. Ja siinä kohtaa mä ihmettelin vähän mielessäni, että mistä ne semmoisen käsityksen on saanut. Koska eihän toi nyt, se oli kuitenkin reilusti 10 metrinen putti, niin ei se sitten kyllä uponnu. Joten poki tosta vähän tuonne ailahteleva alkukierrokselle. Tää on sitten par 4 väylä. Ja siinä mä haen ihan tommosta sijoitusta tohon sweet spottiin. Mutta vähän liian isot skipit tossa, että tossa oli pientä kosteutta kyllä ollut. Oli vähän tihkunut vettä, niin skippaili tosi paljon ja meni forehommiksi sitten tuolta ja aavistuksen matalaksi jää, että muutenhan toi oli hyvin linjassa toi heitto, mutta vähän matala, niin pariin tyydyimme sitten tästäkin väylästä. Tuonne tommonen puolittainen koitto lähtee, mutta ei ihan riittänyt. Sitten tommoista ihan perus par kolmosta taas, kori tuo puitten katveessa ehkäpä näkyykin. Siinä vähän tarkennus huono, mutta pikkusen pitkän skipin otti ja tässä sitten kans putti on tämmönen vähän huolimato. En tiedä sitten, mikä siinä oli, että paljonhan tuo oli liikettä ja hälinää, mutta ei ne mun mielestä häirinnyt. Niin kuin näkyy tossa, että kävelijöitä on paljon ja muita saarella. Sitten onkin tämmönen radan vaikein väylä. Se on tommonen doglegi oikealle ja hemmetin pitkä tosta vie niin sanotusta sweet spotistakin heittää tonne korille. Ja mulla lähti fore liikaa oikealle, joten mä puskasta vaan sit heitän tohon, koita heittää väylälle, mutta se meni vähän liian kovaa toiselle puolelle väylää. Mutta sitten tää paikkaus täältä on aikamoisen hieno. Tää on tosi kulunut TD, millä saa helposti tommosen S-forella heitettyä mistä tahansa asennosta. Ja se meni ihan milleen ja otin siitä sitten tosi hyvän taistelupaari. Korotettuun korin tuossa joki vieressä. Heitän nyt on veden päältä. Vähän semmoista hularimakua siinä ehkä oli. Ja tää kyllä oli tiukka paikka putata vesi takana tuolla noin ja korotettuun koriin, mutta kyllä mä nyt vähän koitin tolppaan se osu, että hölmö jättää tietysti matalaksi noin paljon, mutta eipä siinä mitään, jäi inbounceen ja paari pois siitä. Mulla oli tossa tavoitteena päästä ykköspooliin, nousta, mutta tää alku oli vähän sillä lailla kehno, mutta ei mitään ollut menetetty, niin taas sitten hyvä dessulla tommonen suht suoraan pikkusen feidaava heitto, niin saatiin siitä hieno birdie taas tohon väliin ja back in business niin sanotusti. Fore lähti taas oikealle vähän lipsahtelee välillä noin mun foret, että mähän on sitä, tai tuolla syksyllä varsinkin vasta opettelemassa ja vieläkin, niin silloin tällöin tulee, mutta toisaalta eipä siinä niinku sen suurempiin ongelmiin päädytty, että puskasta pääsi heittämään korille hyvin. Ja keli alkoi lämmetä, aurinko rupesi paistaa, sitten haettiin vähän lyhyt hiasta päälle, heittiin takki pois ja tossa ei ihan sitten korille asti päästy, eikö se osunut tohon puuhun matkalla ja kimpos sitten tonne toi heitto. Ja tällä väylällä me jostain syystä joka kerta jätin ton lähestymisen oikeastaan melkein samaan paikkaan vajaaksi. Ja hankalasta asennosta jouduin puttaamaan sitten polvelta ja niin kuin näkyy liikettä on takana, että oli vaikea keskittyä. Ja puttikin on sitten kyllä vähän huono, mutta boki tosta nyt sitten pois ja ei muuta kuin matka jatkuu. Par nelonen periaatteessa tekee tommosen S-kurvin tonne oikeelle tossa. Ja sinne mä koitan forella vaan heittää ja tää onnistuu hyvin. Näyttää niinku niukalta, mutta niinku kohta huomaatte, niin hyvin oli mennyt tonne tavallaan väylän toisen osan puolelle. Ja sieltä sitten toinen fore FD2, dessulla oli toi avaus FD2 tonne milliin ja siitä nostellaan birdie pois. Taas päästiin koittaa. Sitten tässä oli tämmönen lyhyehkö par nelonen. Me pelattiin lyhyiltä tiiltä tää kolmas kierros, muut vähän pitemmiltä tiiltä. Siinä lähti PD:llä aika nätti siivu taas. PD:n suorat heitot näytti toimivan tossa ja tuli vähän sitten näköjään gallerialtakin uploadia. Siinä oli ykköspooli ja yleisö meidän takana odottamassa. Sitten pääsin koittamaan eagleä tollain vähän, mutta eipä osunut nosto birdie kuitenkin tosta väylästä. Tuplo mando oli tehty tähän
tälle väylälle, mä en entä numeroita enää muista, niin en yritä edes sanoa, niin mä heitin tuossa aika lailla semmoista safetyä, että kunhan ei nyt sitten ohi Mandosta menisi, ja niin kuin huomattiin, niin mä jäin tuohon Mandon kohdille vähän lyhyeksi, ja pääsin kyllä koittaan puttia, että se oli pikkusen pitempi kuin miltä näytti tuosta kuvakulmasta. Aika pitkä, varmaan 15 metriä oli se eka putti, mutta ei sitten mennyt. Par nelosta taas, ja PD-hanskassa loivaa hysseen tonne, ja hyvin näyttää menevä. Kuva ja hukkas kyllä ton heiton, mutta tosta näkyy sitten, että Forella toi tosi vakaa Firebirdi, millä mä ton heitän tonne. Pikkusen oksahipsua, mutta sen verran lähelle kuitenkin korjaa, että birdipaikka on ihan selvästi. Ja tästä alkoikin mulla muistaakseni sitten, tää on neljänneksi viimeinen väylä varmaankin, koska mulla alkoi tästä neljän birdin putki, pikku spoileri tohon väliin, mutta siinä nähtiin taas, että ei ole homma ohi ennen kuin lihavanainen laulaa, eli loppuun asti kun pelaa, niin tulee hyviä. Ei osunut alarautaa vaan puuhun, vaikka näyttikin siltä. Mutta hyvä avaus FD:llä. FD toimi mulla tosi hyvin. Tuollaisiin suoriin heittoihin kans vähän lyhyempiin kuin mitä PD:tä sitten käytä. Radan 18, niin kuin numeroitu väylä. Siinä mä heitin Forella. Osu pikkusen tonne oksiin, mutta meni silti melkein koriin oikeastaan. Feidas tonne korin oikealle puolelle. Ja siitä birdillä jatkettiin. Ykkösväylään lopetettiin 110 metrinen, tuommoista pientä hysseflippiä. Menee vähän pitkäksi FD:llä tonne puskiin taakse, mutta sieltä sitten kohta kuulette tyytyväinen mies kierroksen lopetukseen, kun putti tulee sieltä jostain puskan katveesta ja sisään menee. Sori kun paljasti, mutta näin siinä vaan käy. Pitkät keskittymiset, tuli hankala asento sieltä ja halusin lopettaa birdiin. Ja sieltä kuuluu. Pikku kannustukset. Semmoinen oli rundi ja kisahan meni hyvin. Joka tapauksessa jälleen kerran tosi siisti päivä takana. Että vähän naurettavaksi menee, kun joka päivä on niin kuin älyttömän hauskaa. Että